vakavuuskin on tietty suhteellista, että MKK:llakin yksi alun perin suosituimpia hahmoja on lumiukkomies, mikä kertoo ehkä kaiken tarpeellisen vakavuuden tasosta. Me näemme äsken kuvanissa, jos otan sen takaisin. Jos mä oikein ymmärsin, niin lumiukkomien hautiaisesta, eikö tämä vaikka vakavaa sen kuva? Joo, on se siinä mielessä, mutta siis jotain kertoo se, että hahmo on kuolemansa jälkeen ollut siitä huolimatta tavalla tai toisella melkein joka lehdessä. Että supersankarisarjakuvissahan kuolema ei ikinä yleensä ole ikuista, jos kohta siis hahmo itsessään ei ole palannut, vaan lähinnä viittaukset häneen tai haamu tai jotain. Ja ainahan, varsinkin supersankarikirjassa, niin kyllä se huumori on sisään rakennettu, että vähän niin kuin heavy musiikki, mitä vakavemmalla naamalla tekee, sen hauskempaa se on. Siis se on ehdottomasti, että niin kuin, jos haluaa tehdä jotain, mikä on oikeasti hauska, niin ei yritä olla hauska. No hyvänä esimerkkinä yksi mun luomista hahmoista on Karhuryhmä, joka oli alun perin ihan normaali nelihenkinen poliisin karhuryhmä. Sitten ne törmäsivät bioteknologiseen terroristiin ja nyt heillä kaikilla on sama vartalo, jossa ovat kaikki 4 kaveria. Mikä esittää joitain pieniä ongelmia tietysti ihmissuhteisiin, arkeen, muuhun vastaavaan. Totta kai pahoja jätkiä voidaan vielä turpaan vetää, mutta kaikessa muussa meneekin vähän huonommin. Mites Joonas, miten sun sarjakuva sijoittuu tälle niin pastissi-parodia-akselille sun mielestä? No mun mielestä se lähti niin vahvasti sieltä niin huumorilinjalta, että kun siinä tuli se, että sitten kun siinä alkoi tykästyä, niin sitten siitä alkoi jotenkin, että onko mä tykkäänkin näistä hahmoista, mä haluankin tehdä niistä vakavia yhtäkkiä. Niin se niin kuin esitellään lukijalle semmoisena aika läppänä, mutta sitten se lähtee yhtäkkiä mennä, siinä alkaakin olemaan aika paljon häijyy väkivaltaa ja niin kuin, ihmisiä pahoittamassa tunteita ja niin poispäin. Niin mun mielestä se on hyvin paljon niin kuin tulkinnasta kiinni tuossa mun saralla, mitä meikäläinen tekee, koska silloin kun mä itse lähden tekemään niitä, niin mun mielestä siinä on yleensä lähinnä hauskaa se, miten mä mietin itse jonkun dialogin tai jonkun sellaista, niin kuin, että miten siinä käytetään väliin semmoista kieltä, mitä ei todellakaan niin kuin ihmiset käyttäisi puheessa, ja sitten tuntuu hauskalta, kun se on semmoista niin kuin ylivedettyä sellaista, että joku niin kuin raastaa jonkun kuoliaaksi, niin kuin, siis silleen niin kuin, vaan kielikuvana. Siis silleen. Ja tällaista vastaavaa. Niin kuin, mutta sitten taas se, että mitä ne hahmot itsessään siinä tekee ja mitä siinä niin kuin tarinassa sinänsä tapahtuu, niin se on taas sellainen, että ja mä tiedän paljon ihmisiä, jotka lähinnä vaan se, että jos näkee, että joku hahmo niin kuin tappaa jonkun hyvin väkivaltaisesti, niin se herättää lähinnä naurua ihmisissä. Mutta sitten taas se, että jos sen osaa laittaa sillä tavalla, tavallaan niin kuin sillä tavalla esitellä lukijalle, että se on niinku, että siinä on pointtina, että tämä on niinku kylmä juttu, että se ei ole kivaa, jos näin tapahtuu, niin se on vähän niinku mitä mä oon yrittänyt hakea siitä, mutta sitten mä oon myöhemmin kanssa vähän harmittanut se, miten on alun perin esitellyt sen ihmisille silleen, että tässä on tämmöistä sairaan hauskaa pelleilyä, mutta sitten yhtäkkiä se onkin vakavaa, niin se on vähän niin hyvänä esimerkkinä, se ei ole mun käsikirjoittama, mutta siis tämä, jonka hautajaiset tässä on tämä lumiukkomies, niin ei tosiaan kuullut missään varsinaisessa taistelussa, vaan ihan koska meni ja ihan tavallista rikollista tuli vähän hakanneeksi liian kovaa, aiheuttaen sen kuoleman käytännössä sen lapsen silmien edessä, niin masennuksen puuskassaan ampui aivonsa pihalle, mikä on hyvin supersankarimainen asia, mutta toisaalta sinällään jos puhutaan suomalaisuudesta, niin varsinkin mä toivon, että kovin moni niin yleisössä ei tiedä omakohtaisesti suomalaisesta väkivallasta liikaa, mutta se on myös hyvin realistinen lopputulos. Eli se on just se, että 2 kaveria menee liian pitkälle ja sitten toinenkin toteaa, että tästä ei sitten selvitä millään tavalla ja se oli siinä. Ja mun täytyy sanoa se kanssa, että vaikka sitä näkee tietenkin amerikkalaisissakin sarjakuvissa, nykyään kaikki tämmöinen aika synkkä meininki on aika suosittua niin sielläkin, niin mun mielestä siinä on just semmoinen, jos puhutaan niin suomalaisista supersankareista silleen, että miten jotkut Amerikassa niin saattaa tulkita supersankarijuttuja semmoisena niin inspiraatioina ja usein semmoisena niin ikoneina ja sellaisena niin tosi isoina juttuina, niin mulle tulee usein mieleen, että kun katsoo miksi jotain suomalaisia elokuvia tai kuuntelee suomalaista popmusiikkia tai jotain, niin kaikkein niin vetoavin semmoista oikein suomalaista niin supersankarimeininki olisi just tämmöinen masennus ja alkoholi ja kaikki vastaava tällainen, niin mun mielestä se on niin enemmän sellainen, jos sitä Suomi-teemaa haluaa laittaa sinne,
Ei niinku, vaikka niillä onkin Suomen lippu trikoissa, niin silti niinku se todellinen suomalaisuus siinä olisi varmaan just tämmönen vähän niinku imperialismi. Tämä tuntuu olevan yksi suomalaista supersankarisarjapua ystävistä teemoista. Peräsmieskin oli alun perin laitapuolen kulkija ennen kuin hän sai kyseenalaista voimansa. Joo, no Peräsmies oli siis pulssari, joka söi radioaktiivista hernekeittoa alun perin, mutta tietysti tämän julkaisukanavan vaihtuminen Pahkasika-lehdestä koululaiseen on hiukan muuttanut tätä kuviota, mutta edelleen mun mielestä Peräsmiehen poikakin seikkailee tämmöisissä hyvin arkipäiväisissä jutuissa. Mun mielestä tämmöisiä superkonnia ei ole kauheasti loppujen lopuksi nähty, että enemmän painitaan jonkun tämmöisten arkipäiväisten asioiden kimpussa, jotka on mun mielestä tavallaan sitten jotenkin liittyy tähän samaan teemaan. Suomeen on jotenkin niin vaikea kuvitella superkonnia. Joo, mä kuuntelin, niin huomasin, että mulla on ihan sama asia, että ei osaa piirtää maapalloa vaarassa, vaan enemmän se on polkupyörävarkauksia tai muuta, josta se sitten niinku... Toi on ehkä piirtäjälähtöistä, koska sitten taas meillä käsikirjoittajilla on sen verran isompi ego. Ei mikään muu, mutta ego on ainakin sen kokoinen, että täytyy vähintään venäläiset sotarobotit, jotka on jätetty Porkkalaan, niin herättää henkiin. Ja totta kai sitä ei tee siis venäläiset, vaan ruotsalaiset, ja ihan vaan nostaakseen osakekursseja. Mutta Vesakoolla on jokin hyvä kysymys. Joo, kyllä. Minulla on teille kysymys siinä, että eihän Suomessa oikeasti ole mitään supersankaruutta. Peräsmies on ihan loistava samaan supersankari sen takia, että se ei ole oikeasti mikään supersankari. Niin miksi ihmeessä tehdä suomalaisista supersankareita? Kun ei niitä ole. Ei meillä ole sankareita. Väinö Rynnän sankarit pois lukien, niin ei meillä ole tuolla erokkaa. Käsittääkseni ei ole myöskään oikeasti olemassa amerikkalaisia supersankareita. Siis on tää Real World Superheroes on aika pelottava ilmiö, se on ollut paljon pidempään kuin nyt tää uusi kikkäys. Yksi vetoaminen on tietty se, että on tietty realismin sääntö ja laki, mitä ei oikeasti ole olemassa, mutta sitten toisaalta samalla periaatteella voidaan lähteä, että esimerkiksi Akuankka on täysin fiktiivinen, koska oikeasti yksikään ankka ei pukeudu merimiesasuun eikä puhu. Se on täysin fiktiota. Se on vain yksi tapa kertoa tarinaa. Se nyt vaan sattuu olemaan, sanotaan supersankari-genre on hyvin amerikkalainen, mutta sen etupuoli on se, että se on niitä lajityyppejä, missä sä voit kertoa ihan minkä tahansa. Jos sä haluat käyttää magiaa, se menee sinne. Sä haluat käyttää korkeata teknologiaa, se menee sinne. Sä haluat kertoa nyyhkytarinan, jossa kasvu, huu, poika ja tyttö, niillä on vaikeat. Se menee sinne. Ihan yhtä hyvin sä voit laittaa marssilaisten hyökkäykseen. Se taipuu yllättävän moneksi. Se on siinä mielessä kiitollinen kirjoittajan perspektiivistä. Piirtäjille tämä on aina siinä vaiheessa, kun ja tähän kohtaukseen tulee 57 alusta, jotka tulee kohti Mannerheimin toria. Ja siellä odottaa sitten se yksi gorillapukunen kaveri ja jättiläisrobot. Yleensä tässä vaiheessa piirtäjät, oliko tämä nyt ruutu 1? Joo, dialogi on tämä. Niin yleensä siinä vaiheessa alkaa semmoinen pieni keskustelu, että voisiko tätä vähän muuttaa. Ihan ton verran riittäisi. Niin, siinäkään ei varmaan ole kyse siitä, etteikö tavallaan ideoiden koko luokka tai muu ei taivu piirrettäväksi, vaan se, että mätetäänkö ne yhteen ruutuun, erottuuko yksityiskohdat ja niin poispäin. Niin, mistä tuli mieleen, että jättiläisrobotit, marssilaiset ynnä muut on aika lailla ollut Amerikan puolella, tai siellä kun kaikki on suurta, niin ne on ollut suuria, mutta muistaakseni sunkaan juttuisa ei juuri ihmistä suurempaa vastusta ole liikkunut. Mun jutuissa on ollut kyllä. En tempase päästä, tai siis tempaisin päästäni alun perin tietenkin, enkä todellisuudessa.